Jos sä luulit, että Teneriffa on pelkkää perusturreilua, niin se ei tosiaan pidä paikkaansa. Täällä on esimerkiksi San Cristobal de la Laguna, paikallinen yliopistokaupunki, missä on tosi eläväistä opiskelijakulttuuria. Täällä löytyy esimerkiksi tällaisia kivoja baareja, missä on paikallista teneriffalaista olutta. La Laguna sijaitsee vain vartin ajomatkan päässä Teneriffan pohjoiselta lentokentältä, mutta turisteja täällä on hämmentävän vähän. Opiskelijakaupunkina La Laguna vetää puolensa nuorta porukkaa, ja varsinkin viikonloppuiltaisin jengi kokoontuu keskustan terasseille syömään, juomaan ja tapaamaan tuttuja. Paikallinen ruokatori, Mercado Municipal de La Laguna, se on ihan paratiisi oman elämänsä masterchefeille. Torikauppiaiden kojut ovat ihan täynnä paikallisia herkkuja. On hedelmiä, vihanneksia, juustoja, viinejä, lihaa, kalaa ja leivonnaisia, jotka kaikki heijastelee Teneriffan monipuolista ruokakulttuuria. Jos toiveissa on yhdistelmä rantalomaa ja kaupunkilomaa, kannattaa majoittua Puerto de la Cruziin. Jos turistien kanssa tämä rantabulevardi alkaa kuitenkin ahdistaa, ihmisvilinaa voi paeta esimerkiksi Garachicoon, joka on täydellinen pakopaikka omaa rauhaa kaipaaville. Teneriffalla välimatkat on aika lyhyitä ja saarella on tosi helppo liikkua paikasta toiseen autolla, joten missä tahansa majoitutkin, niin kaikki nähtävyydet on käytännössä käden ulottuvilla. Tsekkaamisen arvoisia mestoja on ainakin Tulivuori, teidän huikeat maisemat ja luonnonmuokkaamat kivimuodostelmat. Kannattaa käydä myös Anankan luonnonpuistossa, jonka ikivanhoissa metsissä on kuvattu muun muassa Jurassic Parkia. Patikkamatkan jälkeen maistuu sapuska jossain paikallisista kansankuppiloista, jossa saattaa olla hyvällä tsekällä hyvätkin bileet meneillään.